Hei kaikki siellä. Tällä viikolla, tai tänä päivänä, minä luen teille Titta-Mari Marttisen kirjaa Eläinpuiston sankarit. Titta-Mari Marttinen on kirjoittanut paljon runoja ja loruja ja tarinoita. Hän on julkaissut useita kirjoja. Hän on julkaissut myöskin sellaiset kirjasarjat kuin Elsa ja Eetu, Taneli, Kaneli, Viivi ja Pusu. Ja tämäkin on osa Leon lemmikkiuutiset kirjasarjaa. Tämä on kaikista uusin kirja. Tämä on julkaistu tänä vuonna. Tässä kirjassa on tarinan lisäksi myöskin paljon tietoa, niin kuin kohta tulet huomaamaan. Kirjassa esiintyy Veeti, Sanni, Leo, Rusina, Vilma, Pähkinä ja myöskin mummi. Ja tarina alkaa. Hei! Nimikilpailu on ratkennut, huusin ja heiluttelin sanomalehteä kädessäni. Kuka ottaa lisää lettuja? Mummi kysyi. Mikä nimikilpailu? Veeti kysyi. No se, mihin me kaikki osallistuttiin, selitin. Eläinpuiston uhreille jääkarhulle piti keksiä nimi, Sanni muisti. Tuliko sen nimeksi Rambo? Veeti kysyi. Tuliko sen nimeksi Sebastian? Sanni kysyi. Tuliko sen nimeksi Anna? Mummi kysyi. Ei, sen nimeksi tuli Sasu, minä vastasin. Tylsää, Veeti puuskahti. Palkintona olisi ollut yöeläinpuistossa, Sanni muisti. Harmi, ettemme voitettu. Aina ei voi voittaa, minä nauroin. Sasu on kiva nimi. Mummi laittoi kaikkien lautaselle ison tuoksuvan letun. Minä olen Leo. Olin tullut ystäväni Sannin ja Veetin kanssa lomalle mummolaan. Me kaikki tykkäämme eläimistä. Meillä oli mukana omat lemmikit. Minulla pähkinäkoira, Sannilla rusinakissa ja Veetillä Vilma-hamsteri. Mummi ja ukki hemmottelivat sekä meitä että lemmikkejämme. Hauskempaa lomaa oli vaikea kuvitella. Voi miten suloinen se on, Sanni sanoi ja tutki sanomalehden kuvaa tarkkaan. Meidän täytyy mennä katsomaan Sasua, mummi sanoi. Tänään on juuri sopiva päivä tehdä retki eläinpuistoon. Joo! Mummi pukeutui autoiluvaatteisiinsa. Hänellä oli erityiset vaatteet autolla ajamista varten. Punainen takki ja punaiset housut. Mummi haluaa olla rallikuski, minä nauroin. Tykkään kyllä katsoa rallia telkkarista, mummi hymähti. Mutta en tiedä, haluaisinko itse ajaa sitä. Hyvä ja turvallinen kuski minä kyllä haluan olla. Pähkinä alkoi pomppia ja hyppiä ympärilläni. Otetaanko me omat lemmikit mukaan? Sanni kysyi. Ehkä jätetään ne tällä kertaa tänne kotiin, mummi sanoo. Pitäähän ukillakin olla seuraa. Eläinpuistossa saattaa olla tungosta, minä huomautin. Kaikki haluavat nähdä Sasu, Veeti hihkui. Rusina, sinä saat jäädä ukin kanssa kotiin, Sanni sanoi kissalleen. Ja Pähkinä, sinä saat mennä ukin kanssa kunnon kävelylle, minä päätin. Veeti kurkisteli Vilman boksiin, mutta Vilma oli kookospähkinän sisällä syvässä unessa. Onkohan se jo talviunilla, Sanni mietti. Ei se vipeltä ja malsakkulle nukkua kokonaista talvea, Veeti sanoi. Se on vaan väsyksissä meidän junareissusta. Olimme tulleet eilen mummolaan junalla. Olimme matkustaneet junan lemmikkivaunussa. Tällä kertaa siellä oli meidän lisäksemme ollut koirakaksoset, kissanpentu ja 3 liskoa. Matka sujui aina mukavasti, kun sai seurata lemmikkien leikkejä. Minä teen evääksi voileipiä. Mummi sanoi. Menkäätte pukeutumaan. Leo, muista ottaa kamera mukaan, Sanni sanoi. Hetkeä myöhemmin koko joukkomme istui mummun sinisessä kuplavolkkarissa. Mummi, miksi sinulla on näin vanha auto? Kysyin taas kerran.
Minä tykkään vanhoista autoista, mummo selitti. Tykkään niistä paljon enemmän kuin uusista. Mummin auto on ihana, Sanni sanoi. Se on reissannut vaikka missä maailmalla, mummi kehui. Se on käynyt melkein kaikissa Euroopan pääkaupungeissa. No, muutama kolhu ei haittaa. En vaihtaisi sitä tuliterään City-maasturiin. Etkö edes Ferrariin? Peeti kysyi. En, mummi sanoi ja käynnisti auto. Se lähti nikotellen ja yskähdellen liikkeelle. Olethan muistanut tankata autoon bensaa, Sanni kikatti. Tietysti, mummi esitti ensin loukkaantunutta. Minä en koskaan unohda tankata autoa. Hän laittoi radion auki. Minä, Sanni ja Veeti hoilasimme tuttuja lauluja. Autoretket ovat parasta, mitä tiedän, minä sanoin. Rullasin ikkunaa auki. Tuntui hauskalta, kun tuuli kutitteli hiuksia. Jääkarhut ovat parasta, mitä tiedän, Sanni totesi. Eläinpuistot ovat parasta, mitä tiedän, Veeti sanoi. Mitä kaikkia muita eläimiä siellä onkaan? Mummi kysyi ja kaarsi pihasta tielle. Pöllöjä, minä tiesin. Ilves, Veeti sanoi. Karhu, saukkoja, majavia ja naali. Jännitys kutitti vatsan pohjaani. Olin varma, että eläinpuistossa meitä odotti seikkailu. Auton tasainen hyrinä oli minusta kodikas ja nukuttava ääni. Vajosin hetkeksi uneen, mutta heräsin siihen, kun joku yski. Veeti, onko sinulla flunssa? Autolla taitaa olla flunssa, Veeti sanoi. Valtava köhiminen kuului jostain auton konepellin alta. Mummi ajoi tien sivuun ja ryntäsi huolissaan tutkimaan autoa. Ei ole totta, Sanni sanoi. Nytkö se hajosi? Eikö me päästäkään eläinpuistoon? Takuulla päästään, mummi vastasi. Ei se hajonnut, se vain yskii, minä täydensin. Onko se vakavaa? Mummi juoksenteli auton ympärillä, mutta ei keksinyt, miksi moottori oli sammunut eikä enää käynnistynyt. Sinä et sittenkään muistanut tankata autoa, minä arvelin. Tankki on täynnä, mummi sanoi ja näytti siltä, että hän alkoi itkettää. Perässämme ajanut auto pysähtyi tien varteen. Sieltä tuli mies kysymään, voisiko auttaa meitä. Mutta hänkään ei saanut selville, mikä autoa vaivasi. Mummi soitti paikalle hinausauton eläinpuiston lähellä olevasta korjaamosta. Hinausauto tuli nopeasti paikalle. Autosta hyppäsi nuori, haalaripukuinen nainen. Hän alkoi tarkastella mummin autoa. Onpa upea vanha auto, nainen ihaili. Tällaisia näkee harvoin. Se on aito kupla vuodelta 1967, mummi kehui. Kestääkö sen korjaaminen kauan? Sanni kysyi huolissaan. Vaikea sanoa, nainen sanoi. Ajetaan nyt ensin korjaamolle. Lapset, hypätkää kyytiin. Me ja mummi saimme kiivetä hinausauton ohjaamoon kuljettajan viereen. Ihme kyllä, mahdumme sinne kaikki. Minusta oli kivaa katsella muuta liikennettä niin korkealta. Tuolla tienvarissa vilahti jotain valkoista, Sanni sanoi. Ihan kuin se olisi ollut naali. Hän näytti meille naalin kuvaa kännykästään. Oli se naali. No ei kai naali voi juoksennella täällä vapaana, Veeti ihmetteli. Taisit nähdä harhoja, minä sanoin. Kun ajoimme eläinpuiston ohi, mummi pyysi kuljettajaa pysäyttämään. Leo ja kumppanit, te voitte mennä jo edeltä puistoon. Minä tulen sitten, kun auto on korjattu. Mummi sanoi ja antoi minulle setelin sisäänpääsyä varten. Mummi, pärjäätkö sinä? Minä kysyin. Totta kai pärjään, mummi vakuutti. Me hyppäsimme vuorotellen alas ohjaamosta ja vilkutimme auton korjaajalle. Kiitos kyydistä, Sanni huikkasi. Kun lähestymme eläinpuiston porttia, Sanni osoitti sormellaan metsään ja huudat. Tuolla se taas on! Nyt Veeti ja minäkin näimme sen. Kieltämättä se näytti naalilta. Mutta eihän se voinut liikuskella yksin ja vapaana.
Eläinpuiston lippukiosken luona kävi kuhina. Henkilökunta juoksenteli ja säntäili edestakaisin. Miksi ihmeessä se on päässyt ulos aitauksestaan? Se on nopea eläin. Kumpa se ei ehtisi kauas. Missä me lähdemme etsimään sitä? 3 lippua, Sanni pyysi. Mikä teiltä on kateissa? Peeti kysyi. Naali on karannut aitauksesta, eräs mies selitti. Me näimme sen äsken, minä hihkaisin. Koko henkilökunta jähmettyi paikoille ja tuijotti minua. Myssä, ole kiltti ja kerro, missä te näitte sen. No se juoksi tuonne, sanoin ja osoitin suuntaa, jossa olimme naalin nähneet. Se pelästyy tuollaista laumaa, Veete naurahti, kun kaikki lähtivät kiireesti juoksemaan sinne, missä naali oli näyttäytynyt. Lipunmyyjä ojensi meille liput ja puiston kartan. Kiitokseksi vinkistä saatte ateriakupongit. Hän sanoi, voitte käydä syömässä tuolla majavaravintolassa. Kiva, kiitos, minä sanoin. Sanni tutki puiston karttaa. Naalin asuinpaikka oli ihan reitin alkupäässä. Lähdimme kulkemaan sitä kohti. Sen aitaus oli tosiaan tyhjä. Veeti tutki aitausta, mutta ei nähnyt siinä mitään aukkoa tai reikää, josta naali olisi päässyt pakoon. Jos se osaa lentää, Veeti nauroi. Mitä nuo läpsyttelijät ovat? Sanni valpastui. Menimme katsomaan Amerikan majavia. Ne ovat iloisia eläimiä. Ne näyttävät siltä, kun nauraisivat meille. Niillä on valtavat hampaat, minä ihmettelin. Nehän nakertelevat oksia ja syörärouskuttavat puuta, Veeti sanoi. Ne kokoavat puista ja oksista varaston lammen pohjalle, Sanni sanoi. Niin, niillä riittää ruokaa koko talveksi. Ne ovat taitavia monessa asiassa. Minä jatkoin. Sukeltamisessa ja majan rakennuksessa. Majavilla oli lyhyet ja leveät hännät, joista kuului hassu ääni. Läps, läps, töps, töps. Hei, katsokaa, Sanni huusi. Me näimme sen taas. Naali. Se oli tullut ihan lähelle. Sillä oli vaalea, hieman sinertävä turkki. Se ei pelkää meitä, Sanni sanoi iloissaan. Naali astui askeleen lähemmäs. Se kilitti meitä nappisilmillään. Sinua etsitään tuolla, Veeti sanoi. Se on tullut kertomaan meille jotain, Sanni arveli. Ihan selvästi sillä on jotain asiaa, minäkin päättelin. Naali ei tosiaan pelännyt meitä. Se tuli vielä lähemmäs. Se katsoo sinua silmiin, sanoi Sannille. Mitä asiaa sinulla on? Sanni kysyi naalilta. Naali peruutti muutaman askeleen. Sitten se kääntyi katsomaan, seuraisimmeko me sitä. Ja me seurasimme. Naali kulki edellä ja meidän kolmikko kulki sen perässä. Ohitimme suurten lintujen, haukkojen ja kotkien aitaukset. Yhtäkkiä naali pysähtyi. Helmipöllö, luin aitaukseen kiinnitetystä kyltistä. Tähylimme aitaukseen. Se näytti tyhjältä, kun marruin katsomaan, mitä vaaleaa varvikossa pilkotti. Äkkiä joku tuijotti minua suoraan silmiin. Ja sillä tuijottajalla oli tosi suuret silmät. Pieni pöllö, minä huurahdin. Se on ihan poikainen, Sanni sanoi. Se on pudonnut pesästä, Veeti totesi. Apua! Mitä me teemme? Minä huusin. Emme voi itse koskea poikaseen, Sanni sanoi. Emo saattaa hylätä se, jos siihen tarttuu ihmisen hajua. Ja se voi pelästyä, Veeti säästi. Ei se kyllä itse pääse kipuamaan takaisin pesäänsä, minä sanoin. Parasta kutsua eläintenhoitajat paikalle, Veeti sanoi. Mutta kaikki ovat etsimässä naalia, minä totesin. Naali seisoi edelleen vieressämme ja tuntui tarkkailevan, mitä tekisimme. Leo ja Veeti, jääkää te tähän. Minä menen hakemaan henkilökuntaa paikalle. Sanni keksi ja vilahti samassa matkaan. Veeti ja minä pidimme silmällä naalia ja pöllöä. Pöllön poika käänteli päätään ja räpisteli silmiään. Naali seisoi hievahtamatta paikallaan, ihan kuin se olisi vahtinut meitä kaikkia. Hetken kuluttua Sanni palasi kahden eläintenhoitajan kanssa.
Täällähän se karkuri on, toinen sanoi ja koppasi naalin tottuneesti syliinsä. Se on sankari, se auttoi kaveriaan, minä huomautin. Naali teki hyvän teon, hoitaja myös. Saat kyllä ylimääräisen herkkupalan, mutta ei siis sinun pitää palata kiltisti omaan aitaukseesi. Ja meidän täytyy tarkistaa, mistä ihmeestä sinä lurjus olet päässyt livahtamaan ulos. Tämä naalisankari on tottunut elämään täällä puistossa, eikä se pärjäisi yksin luonnon keskellä. Toinen hoitaja selitti meille. Täällä sen on hyvä olla. Mikä se herkkua on? Sanni kysyi. No luonnossa se syö myyriä ja sopuleita, mutta täällä sen herkku ovat marjat ja hyönteiset, hoitaja kertoi. Naali on muuten Suomen uhanalaisin eläin, toinen hoitaja sanoi ja silitteli samalla pöllönpoikaa. Niitä on Suomessa alle 10. Se on yksi meidän aarteistamme. Pikkupöllö vapisi ja räpisteli siipiä. Ei kai emo nyt hylkää poikastaan, Veeti hätäili. Ei hylkää. Emo on vain mielissään, kun saa sen takaisin oiviinsa, hoitaja selitti. Katsoimme, miten hän kiipesi tottuneesti pöllökädessään puuhuni ja asetti sen takaisin pesään. Otappa nyt torkut seikkailun päätteeksi, hoitaja sanoi. Mutta pikkupöllö ei valttanut nukkua. Se tuijotti meitä pesästään silmää räpäyttämättä. Äsken olimme vielä olleet totisia, mutta nyt meitä nauratti ihan kamalasti. Onneksi pienen helmipöllön seikkailu oli päättynyt onnellisesti. Naalikin oli palannut tyynesti omaan aitaukseen ja kiertynyt pesänsä kerälle nukkumaan. Katselimme, kun villisiat temmelsivät aitauksessaan. Nuo ovat ihan höpsöjä, Sanni sanoi. Ja niitä on valtavan paljon, Veeti ihmetteli. Oikeita porsastelijoita, minä nauroin. Emakolla oli peräti 12 porsasta. Ne olivat kaikki raidallisia, kulkivat vieri vieressä röhkien ja röhistä. Ne tuuppivat toisiaan ja kiereskelivät mudassa. Täällähän te olette, mummi sanoi selkämme takana. Mummi! Ryntäsimme halaamaan mummia. Miten auton kanssa kävi? Se on nyt kunnossa, mummi sanoi. Oli vain unohtanut tarkastaa öljyt. Vanhassa autossa on aina jotain pikkukremppaa. Ihan niin kuin auton omistajassakin. Mutta nyt sen pitäisi olla kunnossa. Kerromme mummille kilpaa, miten olimme nähneet naalin ja pelastaneet pöllönpoikasen. Te olette sankareita, mummi kehui. Hoitaja tuli ruokkimaan villisikoja. Ne söivät ihan mitä tahansa. Mätiä, omenia, roskia ja toistensa saparoita. Hoitajalta ne saivat myös perunoita, sieniä ja juuria. Hoitaja kertoi, että luonnossa ne söivät myös linnun munia ja pikkueläimiä. Nyt ne mutustivat tyytyväisenä röhkien perunoita. Ne tönivät toisiaan ja käyttäytyvät tosiaan kuin porsaat. Minulla on nälkä, Veeti sanoi. Sanni veti lounaskupongit taskustaan. Menimme syömään. Ruokalassa oli ihan valtava jono, mutta jonotimme urheasti ja saimme isot annokset spagettia ja jauhelihakastiketta. Tämä eläinpuisto on maailman kivoin paikka, Veeti kehui. Eikö me voitaisi jäädä tänne asumaan? Kumpa jäisittekin, joku poika sanoi vieressämme. Tulkaa leikkimään. Teemme likaiset astiat pestäväksi ja lähdimme ulos. Pihalla oli leikkipaikka, jossa oli liukumäki ja keinuja. Siellä oli myös kiva kiipeilyteline. Poika oli hetkessä kiivennyt ylös telineen huipulle. Et tainnut kiivetä ensimmäistä kertaa, mummi arveli. Tosiaan, leikin täällä joka päivä, poika sanoi. Minä asun täällä. Täällä puistossako? Veeti ihmetteli. Niin, poika nyökkäsi. Onnen Pekka, Sanni sanoi. Ei kun Matti, poika kertoi. Äitini on tämän puiston johtaja. Tämähän on ihan unelmien koti, minä sanoin. Tykkäät varmaan eläimistä. Mekin ollaan hulluna eläimiin. Mummi tarjosi Matille letun. Matti söi sitä posket pullolla. Mutta meillä on vain kissa, koira ja hamsteri,
Peeti sanoi. Sinulla taas on monta kymmentä eläintä. No luulin pienenä, että saukot ja ketut ja karhut ovat samaa perhettä kuin minä, Matti sanoi. No niinhän ne tavallaan ovatkin. Olen aina leikkinyt niiden kanssa, mutta joskus kaipaan myös ihmiskavereita. Täällä puistossa ei asu muita lapsia kuin minä. Onpa jännää, Sanni sanoi. Tuleekohan sinustakin isona eläintarhajohtaja? No haluan ainakin tehdä töitä eläinten kanssa, Matti sanoi. Oletteko jo nähneet ilveksen ja karhun? Ne ovat suosikkejani täällä. Etenkin karhu on kiva. Sellaista ei ole missään muualla. Se tykkää esiintymisestä. Se tanssii ja kiipeilee, kun se on hyvällä tuulella, se kehrää kuuluvalla äänellä. Mennään yhdessä katsomaan niitä, Sanni innostui. Ja niin me menimmekin. Onko sinulla mitään ikiomaa eläintä, Peeti kysyi. No, oli minulla ennen oma pöllö, Matti kertoo. Se oli Lapin pöllö. Se oli aika vanha jo silloin, kun minä synnyin. Kävin aina pienenä äidin kanssa katsomassa sitä. Se kiintyi minuun ja kun se oli tosi vanha, se muuttui erakoksi. Eikä enää näyttäytynyt muille kuin minulle. Menin aina suoraan koulusta selluun. Sain olla sen aitauksessakin, vaikka yleensä sinne eivät pääse muut kuin hoitajat. Olin kamalan surullinen, kun se viime kesänä kuoli. Minkä ikäinen se oli? Peeti kysyi. 15-vuotias, Matti kertoi. Samassa näin ilveksen. Se oli uljas näky. Olin viimeksi nähnyt ilveksen Korkeasaaressa, kun olin kaverien kanssa siellä kissojen yössä. Se liikkuu yleensä vasta hämärässä, Matti sanoi. Se taisi kuulla äänemme ja halusi tulla meitä katsomaan. Ilves kiipesi ylväästi aitauksensa korkeimmalle kalliolle. Se nousi hitaasti siinä kasvavan puun oksalle, katseli hetken meitä, vilkaisi sitten ympärilleen, laskeutui alas ja katosi jonnekin näkymättömiin. Se meni takaisin nukkumaan, Matti arveli. Se on tosi suloinen, minä sanoin. Mutta ilves on hirveä petoeläin, Sanni sanoi. Jos poro joutuu sen kynsiin, porolle käy huonosti. Ilves on myöskin jääkiekkoseura, Peeti hiitti. Minun serkkuni pelaa siinä. Onko täällä poroja? Minä kysyin. No on tietysti, Matti sanoi. Niitä liikkuu lähimetsissä ihan vapainakin, mutta meillä on täällä eläinpuistossa omat porot. Poiketaan ensin karhua ja jääkarhuja ja jatketaan sitten matkaa porojalloon. Hän pikkuisen sasun takiahan me tänne tulimmekin, Sanni muisti. Hyvä, että tulitte nyt. Se nimittäin kasvaa hurjaa kyytiä. Se ei kohta enää ole pikkuinen, Matti nauraa. Se kasvaa muutamassa kuukaudessa äitiään isommaksi. Halusin ottaa siitä valokuvia, minä sanoin. Aurinko alkoi paistaa, kun saavuimme karhun aitaukselle. Siellä karhu jo olikin. Heti meidät nähtyään se alkoi tanssahdella. Onko se tuolla tarhassaan ihan yksin? Eikö se ole yksinäinen? Sanna hätäili. Se viihtyy yksin, Matti selitti. Karhu teutaroi hetken tarhassaan ja kiipesi sitten vatsalleen kivelle. Se alkoi nuolla kiveä. Se kehräsi äänekkäästi. Nuoleeko se tuosta hunajaa? Kysyi. No joskus viedään sille sinne hunajaa, mutta sen mielestä on kiva nuolla ihan pelkkää kiveä, Matti sanoi. Ehkä se maistelee sammalta ja pikkuötököitä, Veetu arveli. Se on aina hurjan hyvän tuulinen, Matti kehui. Se osaa iloita pienistä asioista, mummi nauroi. Tiesittekö muuten, että monet karhut ovat enimmäkseen kasvissyöjiä, Matti sanoi. Tuo meidän karhun herkkua ovat toukat ja marjat. Kyllä sille joskus lihakin maistuu. Sinä olet kyllä mainio opas, mummi kehui Matti. Nukkuuko se talviunta, Sanni kysyi. Nukkuu, kyllä ihan niin kuin se tekisi luonnossakin, Matti sanoi. Aina joskus minunkin tekisi kylmänä talvipäivänä mieli jäädä peiton alle talvitorkuille. Täystimme jännittyneenä jääkarhujen aitaukseen. Siellä oli hiljaista. Kyllä niiden pitäisi kohta tulla ulos, Matti sanoi. Niillä alkaa olla ruoka-aika. Minulla oli kamera valmiina. Halusin ehdottomasti saada kuvan sasusta, leikkisestä jääkarhusta.
Matti varoitti, että se oli vilkas eikä pysyisi kauaa paikallaan. Montako eläinlajia täällä puistossa on, Sanni kysyi Matilta. 50, Matti sanoi ylpeänä. Ja meille tärkeintä on se, että eläimillä on hyvä olla. Ne viihtyvät täällä ihan oikeasti. No se on hyvä, Veeti sanoi. Jääkarhut elävät yleensä yksin, mutta nyt kun mulla jääkarhulla on pentu, se viettää paljon aikaa pentunsa kanssa, Matti selitti. Mutta kun Sasu on kasvanut aikuiseksi, ne laitetaan eri tarhoihin. Luin jostakin, että jääkarhutkin ovat uhanalaisia, minä sanoin. Niitä ei uhkaa metsästys, vaan ilmastonmuutos. Jääkarhut ovat hyviä uimareita, mutta kun ilma lämpenee, jäätä on vähemmän ja lohkareet ovat kauempana toisistaan, Matti selitti. Ja silloin jääkarhut joutuvat tukaliin tilanteisiin. Täälläkin niillä on polskutteluallas, Sanni huomasi. Kumpa ne jo tulisivat ulos, Veeti sanoi kärsimättömänä. Juuri silloin tarhan laidalla oleva ovi aukesi ja sieltä ilmestyi Molla, jääkarhuemo. Mollan perässä juoksi Telmi ja kirmaili pieni sasupento. Sasu ei tosiaan malttanut olla hetkeäkään paikallaan. Se pomppi ja kiiriskeli maassa. Kun Molla asettui hetkeksi makuulle, Sasu kiipeili sen selkään ja tarttui tassullaan lujasti kaulasta. Sasu on tosi energinen, Matti sanoi. Ja Molla tosi kärsivällinen, Sanni nauroi. Minä otin hurjan paljon valokuvia. Toivottavasti edes osa niistä onnistui. Sasu kiiti koko ajan paikasta toiseen kuin valkoinen salama. Se osasi tehdä kuperkeikkojakin. Sasun isä kuoli äskettäin täällä puistossa, Matti selitti. Se oli melkein 40 vuotta vanha ja painoi yli 800 kiloa. Se oli jo niin vanha ja väsynyt, ettei oikein jaksanut enää liikkua. No Sasu on kyllä ikiliikkuja, minä sanoin. Eläintenhoitaja antoi jääkarhulle ruokaa. Sasu malttoi pysähtyä hetkeksi hotkimaan herkkuja ämpäristä. Sasulla on ihana valkoinen turkki, Veeti ihasteli. Tuleeko jääkarhulle koskaan kylmä, Sanni mietti. Niiden laji on tottunut elämään arktisilla seuduilla, Matti sanoi. Niillä on paksu rasvakerros, joka pitää ne lämpimänä kovillakin pakkasilla, joten ei niille taida kovin helposti tulla kylmä. Jääkö Sasu asumaan tänne vai muuttaako se isompana toiseen eläintarhaan? Mummi kysyi. No kun puistoon syntyi viimeksi jääkarhupentu, se muutti myöhemmin Berliiniin, Matti sanoi. Mutta Sasu saa jäädä tänne meidän puistoon. Kiva! Me voidaan tulla toisenkin kerran katsomaan sitä, Sanni ilahtui. Miten hoitaja uskaltaa liikkua jääkarhujen aitauksessa? Veeti ihmetteli. No hän on saanut koulutuksen jääkarhujen hoitamiseen, Matti sanoi. Hän on niille tuttu ihminen. Kyllä, karhut kyllä luottavat hoitajaansa. Eläimet ovat kuitenkin aina arvaamattomia, eikä niiden aitaukseen saa mennä kukaan ulkopuolinen. Japanilaiset turistit räpsivät kilpaa valokuvia Sasusta. Minäkin otin vielä pari kuvaa ja sitten lähdimme jatkamaan matkaa. Näimme matkalla viekkaan ahman. Se katseli meitä vaanivasti varvikon suojista. Enpä haluaisi jäädä tuohon saaliiksi, Sanni sanoi. Näimme myös vilkkaan ketun, joka ajoi takaa omaa häntäänsä. Se kieri maassa niin, että sammal pöllysi. Mennään moikkaamaan saukkoja, Matti sanoi. Saukot ovat lempieläimiäni, Matti kertoi. Ne ovat niin hassuja ja hyvän tuulisia. Ne haluavat aina leikkiä. Saukot olivat kylpemässä, kun lähestymme niiden kotia. Aitauksesta kuului pärskettä ja loiskintaa. Saukot rakastavat mäenlaskua, Matti sanoi. Talvella ne laskevat mäkiä lumessa ja nyt kesälläkin niillä on vesiliukumäki. Katsokaa! Niillä on oma uvipuisto, Veeti nauroi. Mäenlasku on niille sekä hupia että hyötyä, Matti kertoi. Luonnossa kulkiessaan ne säästävät voimiaan, kun ne voivat liikkua myös liukumalla. Eikö niiden turkki kastu? Minä kysyin. Niiden turkki hylkii vettä, Sanni arveli. Montako niitä oikein on?
minä kysyin. 5, Sanni laski nopeasti. Niillä on hauskat räpylät, minä huomasin. Jännää, jos ihmisilläkin olisi tuollaiset, Sanni nauroi. Olisi mukavaa kulkea läpsytellä paljain jaloin. Syyskesän ilta alkoi hämärtyä. Näimme metsän reunassa pari tummaa hahmoa, jotka seurasivat etäältä saukkojen leikkiä. Yksi saukoista pompotteli palloa vähän aikaa kuononsa päällä. Sitten pallo vieri pois. Saukolla on uusia leluja, Matti sanoi miettiväisenä. Mistähän ne ovat saaneet? Joskus ihmiset heittelevät niille omia leluja, vaikka niin ei saisi tehdä. Minun täytyy mainita tuosta saukkojen hoitajille. Mitä ne muuten syövät? Kysyi. Sammakoita, kalaa ja rapuja, Matti luetteli. Nämä meidän saukot ovat suursyömäreitä. Olisi kiva nähdä myös niiden ruokintaa, Veeti sanoi. Matti katsoi kelloa. Ne on ruokittu juuri äsken, hän sanoi. Ne jaksavat leikkiä myös täydellä mahalla, minä totesin. Katselimme vähän aikaa saukkojen leikkiä ja käännymme sitten jatkamaan matkaa. Vilkaisin kuitenkin jostain kumman syystä taakseni. Tummat hahmot olivat tulleet nyt esiin metsästä ja siirtyneet aivan saukkojen leikkipaikan lähelle. Toinen heistä kaivoi muovikassista kaloja ja heittelee niitä saukoille. Hei, saukkojen ruokinta-aika ei ollutkaan vielä mennyt, minä sanoin. Tuolla on hoitajia ruokkimassa niitä. Matti kääntyi katsomaan. Kummallista. Minusta tämä on liian myöhäinen aika antaa niille ruokaa, hän sanoi. Saukot sieppasivat kaloja ilmasta. Ne olivat tosiaan ahmatteja. Nyt tuolla on vain 4 saukkoa, Sanni huudat. Missä se 5. on? Se on tainnut säikähtää vieraita ruokkijoita, Matti sanoi ja kaivoi radiopuhelimen taskustaan. Nuo eivät ole saukkojen omia hoitajia. Minä tuntisin heidät kyllä. He ovat ihan tuntemattomia ihmisiä. Eivätkö he tiedä, että eläinten ruokkiminen on kielletty, Sanni ihmetteli. Mitä jos heillä on pahat mielessä, minä mietin. Matti puhui nopeasti radiopuhelimeen. Sanni keikkui aidalla ja yritti selvittää, minne yksi saukoista oli kadonnut. Kun saukkoja ruokkivat hahmot huomasivat meidät, he perääntyvät takaisin metsään. He kulkivat kummallisesti kumarassa, ihan kuin heillä olisi ollut painava kantamus mukanaan. Noiden touhuissa on kyllä jotain hämärää, Veeti huusi. Niin on, tulkaa, meidän on saatava heidät kiinni, Matti kuiskasi. Hän sieppasi mukaansa aidalla roikkuman köydenpätkän. Ovatko ne rikollisia? Minä kysyin hengästyneenä. Mitä ne yrittivät tehdä saukoille? Veeti kysyi. Hahmot liikkuivat jotenkin hankalasti ja raahasivat mukanaan pussia, joka sätki ja pullisteli. Pussissa ei voinut olla pelkkiä kaloja. Ne nappasivat 1 saukoista mukaansa ja yrittivät varmaan houkutella muitakin, Sanni huusi. Mitä ihmettä? Minä mietin. Voiko se olla totta? Nyt meillä on kiire, Matti huusi. Ei ole sekuntiakaan hukattavaksi. Minä tiedän oikoreitin. Kaikki tapahtui nopeasti. Minä, Matti, Sanni, Veeti ja mummi juoksimme metsän läpi oikopolkua pitkin päätielle. Juuri ennen eläinpuiston porttia Matti heitti köyden toisen pään minulle. Pidä köydestä kiinni ja pysy paikallasi. Matti kiskoi köyden suoraksi ja kyyristyi polun toiselle puolelle. Samassa tunsin kovan nykäyksen ja köysi oli vähällä irrota otteestani. Tömähdys ja toinen. Maassa kieri 2 tummaa hahmoa. Toinen niistä sätki raivoissaan, mutta mummi oli rynnännyt hänen luokseen ja piteli häntä tiukasti käsivarresta. Sanni ja Veeti pitivät toista hahmoa aloillaan. Molemmat hahmot rimpuilivat ja sadattelivat jotain itsekseen. Eläintenhoitajat ovat tulossa. Älkää päästäkö irti. Rosvot eivät saa päästä karkuun, Matti huusi. Silloin tunsin kämmenelläni pienen lipaisun.
Saukko seisoi ihan edessäni ja tuijotti minua. Voiko minä ottaa sen syliin? Kysyin Matilta. Älä ota, se voi pelästyä, Matti sanoi. Pysytään kaikki paikoillamme, niin se ei säikähdä, Sanni sanoi. Sydämeni jyskytti niin, että se kuului varmaan pääportille asti. Mitä jos saukko karkaisi? Mitä jos rosvot pääsisivät pakoon? Silloin meidät piiritettiin. Eläintenhoitajat olivat tuoneet mukanaan poliisin. Toinen hoitajista nosti vapisevan saukon syliinsä ja silitti sitä. Ei hätää, säikähditkö sinä, Raukka? Kaikki on hyvin. Pääseekö se takaisin kavereidensa luokse? Veeti kysyi. No sinne juuri, eläintenhoitaja sanoi. Vie sen takaisin leikkimään. Poliisi puolestaan vei rosvot mukanaan. Mitä ne oikein yrittivät tehdä? Minä kysyin. No ne yrittivät ryöstää saukot, toinen hoitaja selitti. Saukko on rauhoitettu elin, mutta sen tuuhea turkki on aina ollut haluttua saalista. Luonnossa saukkoa uhkaavat paitsi ympäristömyrkyt, myös salametsästäjät. Enpä ole koskaan kuullut, että kukaan olisi tullut ryöstämään saukkoja eläinpuistosta. Ne yrittivät houkutella saukkoja leluilla ja kaloilla, Sanni totesi. No onneksi te olitte niin nokkelia, että huomasitte heti, mitä oli tekeillä, mummi kehui meitä. No te olette eläinpuiston sankareita, eläintenhoitaja huudahti. Kierroksemme eläinpuistossa oli lopuillaan. Minulla on jalat ihan muusina, Sanni vaihti. Taisit säikähtää sitä takaa jo, Veeti arveli. No ei, sitä joka päivä pääsekään ottamaan kiinni varkaita, minä sanoin. No onneksi ei, Matti puuskahti. Meidän pitää kertoa tästä äidille. Mikä tuo eläin tuolla on? Minä osoitin sormellani. Onko se poro? Sanni kysyi. No ei, sillä ole sarvia, Veeti sanoi. Tuo on myskikauris, Matti sanoi. Meillä on niitä kaksi kappaletta. Porot ovat vähän kauempana. Myskikauris, minä ihmettelin. En ole koskaan kuullutkaan sellaisesta. No se onkin harvinainen otus, Matti sanoi. Meidän kauriit ovat tulleet Saksasta. Niiden laji on kotoisin Siperiasta ja Mongoliasta. Ymmärtävätkö ne suomea, Veeti kysyi. No, ovat ne ainakin tottuneet kuulemaan sitä. Hoitajat puhuvat niille suomea, Matti sanoi. Onko myskikauris juuri se, joka erittää myskiä, mummi sanoi. On, Matti sanoi. Onko se joku tuoksu? Sanni kysyi. Se on erittäin kallis tuoksu, Matti sanoi. Sitä käytetään hajuvesissä. Siksi myskikauritkin joutuvat joskus salametsästäjien käsiin. Täällä ne ovat kuitenkin turvassa, hän jatkoi. Onpa niillä jännät isot kulmahampaat, minä ihmettelin. On se kyllä kamalaa, että joku yrittää täälläkin kulkea pahat mielessä, Sanni sanoi. No onneksi se on tosi harvinaista, että joku yrittää tehdä eläimille pahaa, Matti sanoi. Nyt täällä ollaan entistä tarkempia siitä, että eläimet saavat elää rauhassa. Muuten eivät ne rosvot olisi pitkälle päässeet saukkojen kanssa. Saukot tuntevat oman armonsa. Ne olisivat kyllä pyristelleet pakoon. Ei niiden pyydystäminen noin vain onnistu. Joku nainen lähestyi meitä käsi ojossa ja tuli tervehtimään. Täällähän te olette. Äiti, Matti sanoi ilahtuneena. Kuulin, mitä täällä on tapahtunut, Matin äiti sanoi. Minä olen Salla, eläinpuiston johtaja. Tämä saukkojen tapaus on todella ikävä juttu, mutta onneksi tällaista ei satu usein. Meidän pitää aina varmistaa, että eläimillä on täällä turvallista ja rauhallista. Sen suhteen ei oteta pienintäkään riskiä. Te olitte tosi reippaita ja rohkeita ja osasitte toimia hienosti vaaran hetkellä. Koko eläinpuiston väki on teille kiitollinen. Matin äiti kulki mukanamme kierroksen loppuun. Katselimme vielä poroja, jotka makasivat maassa ruokailemassa. Niiden leuvat jauhoivat koko ajan. Syövätkö ne purkkaa? Sanni kikatti. Ne jauhavat ruokansa perusteellisesti. Matti sanoi, jäkäliä ja sammalta sieniä ja heinää ja lehtiä.
Poro on kesytetty tunturipeurasta, Salla selitti. Ovatko porot tosiaan kesyjä, minä kysyin. No ne ovat puolikesyjä, Salla sanoi. Ne ovat tottuneet liikkumaan vapaasti metsissä, mutta eivät varsinaisesti pelkää ihmistä. Ovatpa ne kauniita, Sanni ihasteli. Sitten saavuimme Myskihärän aitaukselle. Se oli valtavan suuri eläin. Se juoksenteli tarhassa niin, että tannertämisi. Sen sieraimista nousi höyryä, kun se puhisi ja puhkui itsekseen. Minä otin kuvan Myskihärästä. Se tuli ihan lähelle aita ja tuijotti suoraa kameraani ja tuhahti linssin ihan sameaksi. Varo, ettei se hermostu, Veeti sanoi. Se ei ehkä halua olla kuvassa. Myskihärkä puhahti äänekkäästi ja kupsutteli kauemmas. Sen tumma turkki roikkui pitkinä riekaleina. Se oli vaihtamassa turkkia. Sen sarvet olivat tosi jykevät kuin iso kypärä päänsuojana. Jos sitä uhkaa jokin vaara, vaikka susi, niin se puolustaa itseään sarvillaan, Matti sanoi. Ajatelkaa, millaista olisi, jos saisi Myskihärän lemmikikseen, Sanni tirskui. Kotona voisi olla aika ahdasta. Te olette tehneet tänään urotöitä, Salla sanoi kierroksen päätteeksi. Siitä kiitokseksi saatte viettää yön meidän hotellissamme, jos se siis sopii teille, hän lisäsi ja katsoi mummia. Jee, mahtavaa, minä, Sanni ja Veeti ilahdoimme. Sopiihan se, mummi lupasi. Jee, Matti huusi. Saanko minäkin tulla teidän kanssanne hotelliin? No tietysti saan, minä lupasin. Mummikin oli innoissaan. Hän soitti ukille, että palaisimme kotiin vasta huomenna. Ja niin he menivät hotelliin viettämään vielä yhden yön siinä eläinpuiston vieressä.